Pariisin unelma lyhytelokuva. Pariisi, unelmien kaupunki, uusi luku, uusi elämä. Luulin, että täällä kaikki muuttuisi minulle. Muut tapaavat rakkaita, iloitsevat. Minulle vain hiljaisuus. Ei tervetulotoivotusta, ei tuttuja, vain minä ja matkani. Ehkä suuret matkat alkavat näin, yksin, unelmin ja toivein. Maailmankatsomus muuttaa kaiken. Nyt Pariisi on kultainen uni. Uudet kadut ja kasvot, uusi elämä avautumassa. Kaikki näyttää täydelliseltä. Onko se totta vai harhaa? Oli miten oli, olen valmis tutkimaan ja elämään. Pariisi, näytä mitä tarjoat. Upean ensinäkemisen ei unohdu. Nyt ymmärrän miksi. Tässä seisten olen pieni kuin uneksija omassa unessaan. Silti rakkauden kaupungissa, miksi ajattelen vain yhtä nimeä? Olet aina tällainen, kaunis, lumoava, tavoittamaton. Eiffel-torni seisoo ajattomana, kuten muistoni sinusta. Tässä 25 yhä sinä. Ehkä jotkut asiat eivät muutu. Ehkä tunteet kestävät kuin Eiffel-torni, tämä hetki, sinä. Ennen New Yorkia hän seisoi Pariisissa, lahja kansakunnalta toiselle. Toivon, kamppailun ja yhteenkuuluvuuden symboli. Kuin patsas olen kahden maailman välissä, menneisyyden ja toiveiden. Ehkä vapaus on siinä, kuka sinusta tulee, ei missä olet. Kukaan ei kertonut vaikeuksista, piikit, olemus, hinnat, yksinäisyys. Pariisi on selviytymistä, uutta elämää päivittäin, uusi luku joka hetki. Kuin riemukaari seison menneisyyden ja tulevaisuuden välissä etsien paikkaani. Metro. Aika ei pysähdy, kasvot tarinoiksi, matkat määränpäiksi. Mutta unelmien kaupungissa todellisuus voi olla karu. Taskuvarkaat liikkuvat kuin varjot, iskien ennen kuin huomaat. Hetki sitten olit tässä, nyt olet menettänyt jotain. Turvallisuus ei ole tapa, vaan selviytymistä Pariisin arjessa. Gare du Nord, Euroopan vilkkain asema, portti unelmiin ja tuntemattomaan. Kadut aseman ulkopuolella kertovat toista tarinaa. Pariisin kauneus haalistuu joksikin raaaksi ja todelliseksi. Jotkut saapuvat toiveikkaina, toiset lähtevät katuen. Tässä väkijoukossa kukaan ei todella näe toisiaan. Kadut ulkona, erilaisia kuin postikorttien Pariisi, varjoja kulmissa, silmät viipyvät liian kauan. Jokin tuntuu olevan pielessä. Tämä ei ole paikan pelkoa, vaan tuntemattoman. Pariisissa on kuulemma mahdollisuuksia, mutta joillekin ovet pysyvät kiinni. 1 ravintola, 2, 5, 10, aina sama vastaus. Nous n'avons besoin de personne. Se tarkoittaa, emme tarvitse ketään. Ansioluettelo käsissäni tuntuu painavammalta jokaisen hylkäyksen jälkeen. Olenko näkymätön vai vain riittämätön? Kotona minulla oli unelmia, täällä minulla on epäilyksiä, mutta en voi lopettaa. En lopeta. Pariisi ei ehkä toivota tervetulleeksi, mutta seison kuin patsas, paljaana, haavoittuvana, silti ehjänä. Taistelu riisuu minut ytimeen, mutta voima ei ole siinä, mitä menetän. Se on siinä, mistä kieltäydyn luopumasta. Eksyn meluun ja taisteluun, sitten näen,
Jeesus antaa iankaikkisen elämän. Viesti, merkki, ehkä usko ei riipu sijainnista, vaan tiedosta, ettet ole yksin. Uudella toivolla kuljen Eiffeliltä Notre Damelle etsien suurempaa kuin virtaava Seen. En uskonut jumaliin tai ihmeisiin, mutta tänään jokin on toisin. Notre Dame ei ole vain kirkko, vaan toivon symboli, jotain järjen tuolla puolen. Ehkä usko on voiman löytämistä, kun sitä eniten tarvitsee. Kynttilän suitsuketikku, pieni ele, mutta tuntuu antautumiselta, ei Jumalalle, vaan uskoa muutokseen. Ehkä usko on voima, joka auttaa meitä eteenpäin. Ehkä menestys ei ole voittoa tai häviötä. Ehkä kyse on eteenpäin menemisestä. Ensi kertaa en pelkää huomista. Ei kaikkia vastauksia, mutta toivoa riittää. Uusi tehtävä, ei vain selviytyä, vaan elää. Aurinko laskee, mutta ei lopu. Se päättyy valmiina uuteen alkuun. Pimeys ei koskaan kestä. Yön jälkeen valo palaa aina. Huominen tulee ja olen valmis siihen. Pariisi on haastava, ehkä se on pointti. Etsin unelmaa, löysin jotain parempaa. Löysin itseni. Elokuvassa esiintyneet hahmot.